No hei, sepä on nyt sitten kuulkaa tuo viikonloppu on lusittu. Ja nyt on sitten sunnuntai-ilta. Kello on tossa jotain 90 sitten on kohta. Joo, eilen ei tullut tehty video, koska oltiin tuolla Napassa. Ja Napassa oli niin kova meno, että siinä ei sitten tullut hotellihuoneessa nauhoiteltua mitään. Mutta mennäänpä ajassa nyt sitten taaksepäin siihen, että viimeksi jäätiin siihen, että mä olin perjantaina menossa. En tekee juuri mitään. No perjantaina en todella tehnytkään juuri mitään. Mä kävin siellä Channel Fireballilla pelaamassa, kävin draftaamassa siellä ja hävisin hirvittävän surullisesti finaali, mutta hävisin tosi hyvälle pelaajalle. Että ihan tyytyväinen olen siihen ja se oli tosi hauska reissu. Mutta perjantaina ei oikeastaan tehnyt mitään muuta. Käytiin Villen kanssa tuossa naapuripaikassa syömässä, mutta se siitä. Lauantaina lähdettiin sitten tosi aikaisin, joo. Joskus 10 kohti Napavalleita. Ajettiin tosta niinku suoraan, mihinkäs me nyt sitten ajettiin niinku tuohon rannikolle länteen ja sitten siitä San Franciscon läpi Golden Gaten yli ja sitten siitä Napaan. Aika pitkä ajomatka oli itse asiassa se nyt sitten yhteensä, että varmaan 3 tuntia ajettiin suht lyhyttä matkaa sitten kuitenkin yhteensä. Napavalle oli ihan tolkuttoman hieno paikka. Me oltiin hotellissa siinä ihan Napan keskustassa, se on semmoinen pikkukaupunki niin siinä ihan kulmilla. Ja sitten me käytiin siinä lauantaina aikana niin yhdellä viinitilalla, joka oli siinä aika lähellä, ja jota nyt sitten siinä paikallisessa tämmöisessä turisti-informaatiossa meille suositeltiin. Käytiin siellä, se oli nimeltään muuten Black Stallion, eli musta barbaari. Mustan barbaari viinitilalla käytiin ja eipä siinä. Käytiin sinne ja tultiin sitten takaisin ja sitten me käytiin siinä syömässä ja jotain semmoista. Eipä nyt juuri mitään sitten kuitenkaan. Niin, käytiin pelaamassa biljardia. Joo, meillä oli sellainen, kysyttiin, että mitä me voitaisiin tehdä, ja sitten Ville oli, että biljardisali on varmasti jossakin. Sitten hotellin henkilökunta oli silleen, että no on täällä sellainen biljardisali, mutta sen oli, että no se ei ole silleen kauhean kiva paikka. Ja sitten me mentiin sinne epäkivaan paikkaan pelaa biljardia, ja Ville nöyrytti mua ihan hullusti siinä. Mutta ei se mitään. Sitten käytiin syömässä semmoisessa Cole's Chop House ravintolassa, jossa ruoka oli ihan hyvää, mutta kyllähän se nyt vähän rahaakin meni. Sitten tänään sunnuntai-aamuna meillä itse asiassa siellä Cole's Chop House ravintolassa siinä vieressä istui semmonen joku kalifornialainen jenkkipariskunta, joiden kanssa tai siis jotka jutteli meidän kanssa ja sitten ne suositteli, että nyt on kuulkaa hyvä paikka, että menkää tänne huomenna. No me sitten mentiin ja paljastui, että se oli, mikä ihme sen nimi oli? Se oli joku du Soleil. Joku niin kuin sanotaan niin kuin suomeksi, Auberge du Soleil. Eli auringon joku jutska, joka oli sitten siellä Napan silleen niin kuin vähän siellä kukkulan päällä. Ja kävi ilmi, että se oli semmoinen niin kuin hotelli, aika kovanlaatuinen hotelli, jossa oli sitten myös yhden Michelin tähden ravintola. Noin käytiin siinä syömässä sitten semmoiset sorbetit. Ja ei sen kummempaa. Siellä oli ihan todella hienot maisemat. Ja ainakin Facebookista nyt sitten varmaan löytyy kohta kuvakin tai 2 siitä. Mutta sieltä oli semmoinen ihan hyvä näkymä sinne Napavalleen koko siihen niin kuin Laakson alueelle. No sitten me käytiin siinä vähän seikkailemassa. Siellä oli joku järvi, jonne päin me lähdettiin, mutta sitten se ei ollut kauhean erikoinen se järvi. Niin sitten me palattiin sieltä heti takaisin. Ja sen jälkeen mentiin sellaiselle viinitilalle kuin Sterling, joka valittiin ihan satunnaisesti semmoisista, mitä meillä oli niin kuin lauantai-iltana siellä infossa silleen suositeltu. Ja se oli semmoinen tosi tuntui niin kuin high-end. No ei oikeastaan high-end, mutta se oli semmoinen niin kuin iso paikka. Ja siellä mentiin semmoisella köysihissillä. Onko se nimi köysihissi? No siis semmoisella, mitä levillä on. Niin semmoisella ensin semmoisen kukkulan päälle.
missä se oli sitten se viinitilan tilat. Ja sitten siellä oli todella hyvät maisemat koko sen Napavallön alueelle. Vietettiin siellä sitten hetki. Siellä oli tosi lämmin. Koko viikonloppu oli todella hyvä saa. Et niin kuin meinasi ihan tosissaan kuuma tulla. Siellä me sitten pyörittiin. Ja sitten kun sinne oltiin aikamme oltu, niin sitten lähtikin viikonloppu aika jännään suuntaan, koska meillä ei ollut siinä mitään kauhean hyvää suunnitelmaa tai selvää suunnitelmaa, joten me päätettiin, että no mennään tonne valtatie ykköselle ihan merenrantaan. No sitten me ajettiin siitä niin kuin itä-länsi-suunnassa merenrantaan ja siellä oli, no yllättävää kyllä, siellä oli tyyni valtameri ja maisemat oli ihan kohtuullisia. Mutta mitä me ei tajuttu oli se, että me oltiin tultu aika pitkälle pohjoiseen. Ja se valtatie ykkönen ei oikeasti ole mikään valtatie, vaan se on semmoinen kinttupolku, joka niin kuin, silleen mutkittelee sen meren rannassa. Ja ajettiin sitten kyllä tosi pitkään pois sieltä ja ehti tulla pimeätäkin ja kaikkea. Ja sitten siinä oli vielä sellainen, niin kuin, oltiin tuolla tosi korkealla ja sitten niin heti tien jälkeen alkaa meri. Sillä että tipuppa tästä, niin olet autosi kanssa uimassa haiden kanssa. Niin aika kuumottavat paikat oli, mutta Ville ajoi siinä sen pimeän ajan ja se meni kyllä sitten ihan hyvin. Toisaalta mulla oli itsellä kyllä, mä ajoin tänään aika paljon ja oli kyllä erityisesti niin siellä napassa ajelu, niin oli kyllä jotenkin mieltä ylentävä hommaa. Meillä oli ihan mukava autokin. Autoista kiinnostuneille meillä on varmaan tämän vuoden Passatti, joka on ihan ok ajaa. Ei se mun uusi suosikkiauto ole, mutta kyllähän se näytti kartta. Ja mitäs sitten? Huomenna San Francisco tekee jotain ja katsoo NRI illalla. Toivottavasti. Eipä tässä ihmeitä. Väsyttää tosi paljon, koska päivä oli aika pitkä ja ei tosiaan. Me syötiin aamupala ja sitten tultiin 8 kotiin vasta. Ja syötiin siinä sitten paikallisen hampurilaisketjun tuotteita. Eli olen tänään käynyt Michelin tähden ravintolassa ja Jack in the Boxissa. Että uskottavuutta riittää kumpaankin suuntaan. Mutta tämmöistä. Ylipäänsä niin Napa oli loistava paikka. Olen todella tyytyväinen, että mentiin sinne. Ja maisemat oli hienoja ja jotenkin siellä oli kyllä todella hyvä semmoinen. Ihan se ilmapiiri oli todella se mukava. Ei kai tässä nyt sitten sen ihmeempiä. Mulla tulee Clash of Clansissakin kohta. Mikähän siellä tulee. Jotain tulee valmiiksi, niin pitää varmaan mennä räpläämään sitä. Mutta ei muuta kuin, että varmaan huomenna mä alan ehkä tekemään nyt sitten illalla näitä videoita. Sikäli kun niitä teen. Ja saan upottua. Jatkon suunnitelmat on, että me varmaan mennään Josemiteen niin kuin tyylin tapanin päivänä. Mut katsotaan. Nyt alkaa olla videolla jo mittaa, että ei muuta kuin hyvää yötä. Ja toivottavasti niin teillä ei mene härmä joulukaupassa. Meillä ei mene. Tai oikeastaan meni. No, mutta kerrotaan siitä joskus myöhemmin. Hyvä. Jatka.